todella paljon. Reno, nähdään se on. Ja Passhokki hieno voitto. Pöppi toisen, Jerri kolmas, Karvasessa neljäs, Kuuni viides, Pirkki ja kuudes, Simo seitsemäs, Jennai kahdeksas, Jere Werneri yhdeksäs ja PCRR 10. Juontaja sijalla. Kalaa jengi sanoi ihan läheltä tuossa tarvitsee. Aivan mielettömiä vonta. Ei vaan itselle ikinä osu oikein. Miten syvät tässä kannattaa ottaa? Ei varmaan ihan liian syvät. Jos toivoilla aika kuin oppii. Jo. Mä veikkaan, että kohta heti ottaa isot streamerikala kiinni ja loppua. Katsotaan, tässä saa vissiin Venäjällä tällä hetkellä aika syö. Ihana meri. Mulla saa antaa kyllä vinkkeitä. Mikin pohjoinen meinaa.
kalat elää tuolla vedessä. Mutta tuota, kyllä siinä on niinku pelaajalla väliä paljon. Tietää paikat ja tietää vähän taktiikoita, koska aina samat nimet siellä on parhaillaan. Oi vitsi, Kreisbertti jättikiski heti alkuun. Jättikiski heti alkuun. Vaikeellakin hetkellä, joka nyt no niin, ensimmäinen kala. Oi hyvä. Hyvä kuuluu. Kato millainen kalastuja perästi alkuun. 64 gramman. Se oli isompi kuin Kreisbergillä. Jumaliste. Tampereen kirjeenvaihtaja saapui kuuluisen kirjeen. Ja mä ajattelin, että ei tarvitse pitkään ainakaan pelata, kun tänne menee. Perästeen kuuluu se kevapaikka auki. Mä mitä? Oha, toi vitsi. Kummallista. Kummallinen aikataulu kevapaikalla. Mutta ei tarvitse pitää varmaan alkuviikon taulun. Loppuviikolla niin kova myy. Mikä sen kevapaikan nimi mahtoi olla? Se on se kirjoittaa sinne chattiin. Mutta se ylhä.
jossain salakerrassa joku päivä jostain. No on kyllä apiassa perinteen. Siinä on ehtinyt vähän testailla eri soosseja. Hieno juttu. Se taleta muutenkin on varmasti viihdyttävä koosta.
koettu. Mulla ei riitä luottaa. Vitsi, mikä jännitysnäytelmä tämä on. Kyllä se tuli sieltäkin. Mä oon puolenkaan ahvenan. Meepä kattoo striimiin. Voi Discordista! Nyt tulee, jos tulee ylös, niin tulee taas hyvä ahdolla. Me kattoo striimiin for Discord. Siellä on siellä on setit sitten, että mitä meillä on rallihaas. Me ei uskalla kattoo, eikä vaan ahdistaa jopa hieman toi aus ja tuota noin. Sen verran isoa mölökkyä olis tarjolla. Ja kyllä se tuli. Ei se ollut niin iso. Se vahan toisi iso. Aha, meni. Se olikin tullut kauhean väsytystä. Sitä tuli, että se vaatis tulee näitään 800 vaan tulis sitten ylös asti. Tässä menee mutta oikeastaan niinku yllättävän pitkä aika per ahvena, että se saa tota ylös. Sitä nyt on edes ahve, jos ei se tulee ylös asti. Niin silleen niinku menee puoli minuuttia, tähän ei oo taistelu. BeamNG siis tarkoittaa. Jo mitä hittoa? Heti perään lisää. Niin RPP kyllä se oli ihan totta. Ja meitä toi oli vaan niinku seinään hiilaaminen tossa noin. Eikä ajoikin ja peittää. Niin. Hei, lopetatte. Tulee joku pienempi kala. Nyt tulee 250 grammaa. No ei tullutkaan. Mitä hittoa? 451. Mitä toi? Toi halus pois sitä vedestä. Toi on jo niin iso, että sä haluun pois tuolta. Niin kestää. Lopetta. Sä oot niinku... Muistaa silloin YouTube-striimissä. Kyllä kerran striimissä joku tuli kysymään, että miksi te pelaatte näin. Miksi hitos te pelaatte näin? Mitä juttu? Ihmiset oikeesti pelaa tän Roborallipeliä tällä lailla. Lopeta Silvia MF. Lopeta. Se oli hyvä teoria. Mitä te ikinä sanottekaan, niin se oli hito hyvä teoria. Ymmärrän. Vitsi, siinä pelissä on paljon parannettavaa. Niissä valikoiden suhteen. Aivan hitosti parannettavaa näitä valikoiden suhteen. Se on yksi valikkosimulaattori, mutta se on aivan yksi valikkosimulaattori. Oh. Georgia ja Norja on tasapeli. Jännä. Ei jännä.
lopeta Fingardi. Ei oo totta. Tunnin, tää on puolen tunnin merkki. Biiviini poistu järvelle merilta, mitä hittää, mihin se meni? Ois maihin, et se muuttis maihin asuun. Kun se kuin istille. Suurin osa kuitenkin on sitä mieltä, että se aika törkkästi kylättiin seinään, niin tämä ehkä pitäisi no, tuleeko se tässä? Nyt tulee vielä isompi, jos toi 5-6. Ei tullut ihan vauva. Vauvaa havena. Olihan se vähän huono juttu. Olihan se vähän huono juttu. Tietysti, olihan se vähän huono juttu. Nyt on muuten valtava. Mitä hitto ne pohjahan on? Nyt on syönti päällä, kun tästä kohdasta. Musta tulee merifani. Merifani pikkukin. Tässä siihen. Kohta tulee nousi meri. Ui, jumala. Kaerta mulle samoille aukoille, ettei se niin sovi. Hyväkkää merta. Reis mä tähtin mulle tekemään. Eikä loppunut syönti. Voittaako samat merelläkin? Siis yleensä voittaa, kun tiedetään paikat. Niin. Oho, tänne muutama tullut ympärille. Hitto hakee ne samoja ahveni. Stream-snaipat toivat täysin meikin ahvena. Joo, miten voi loppua, kun ei ole vielä alkanut? Se on mystinen juttu. Meikin ahvena, kun et sinettää kiinnostus. Vinsmi Klomaan. Läpi mulle mihinkään, kun ei johonkin. Absoluuttinen hyvä iltaa. Hynnyvorma. Ei mäkään sitä tuolla löytä. Nyt kun loppu syöttä. Hei, työpäivä. Hyvää työpäivä.
himoa olemassakaan, vitsi. Oho! On se, joka on iso, kun mä luulin. 502. Sipsihimo, Jesko. No niin, sipsin perä. Joo, paketteja. Siellä pitäisi löytyä kaikki. Atta, mä olisin tehty kartasta kyllä valmiin paketin, missä toimii suoraan. Siis quick race, niin ei tarvitse arvoa. Mä otan lisää niitä quick race, jos mä mietin. Sitten vaan, katsotaan. Rottis, näin vaan. Mitä, miten paljon päättikö 3-0 vai paljonko päättikö? Epänormaalia kaava. Reippaa lautta. Sitä vähän kirja tuli sitten kuitenkin vielä kalapalkkuutta. Näin pelikanssi vaan hoiti homman kotiin. Mitäs vastaa pelikanssi pelaa nyt seuraavaksi? Ipalle, eli ilmeisesti. Thank you.
oletissa kirkka, en tiedä edes mitään hajua. Voisin katsoa sen kyllä, ei varmaan halua. Mä en tykkää muutenkaan mitään mitään. Brightness, no niin sieltä löytyy. Energy saving, näköjään lukee täällä, mitä sekin meinaa. No, en mä tiedä. Ei oo kauhean kirkkaalla. Sekin tiestyy kirkan paska. Okei, nyt jäi. Lopeta! Toi vitsi! Toi oli meidän kuullutkaan. Ehkä asetuksia, kun mennään, kun mä haluan tietää, missä mun käsijarvonit oikein on. Ei. Millähän nimellä tää sitten on? Vehille. Break. Parkin break. Ja R-B.
Niin, nyt on muuten oikeesti hyvä vauhti päällä, mä sanon teille. Aivan hiton hyvä vauhti päällä. Harvoin on näin hyvä. Oho, vähän pomppuuttaa. Kyllä se haittaa. Tosta vaan. Niin sä olit tehoinen mehjä. Tässähän mennään kotoa vasta rallipaikalle. Niin tää on tää, kato, pelihahmo. Mä kirjoitin Loreekin siihen. Tota, mitenkä tässä peli, tää saa kutsun ralleihin, kun on nopeasti paikalla. Mä oon ihan hyvin oppinut tän kyllä ajamaan jo tänään, mutta kyllä tässä varmasti virheitä tulee etenkin näissä kohdissa, kun nykyään pitää oikeasti mennä aika riskille, ettei voi hidastella, että saa hyvän ajan. Ei voi hidastella. Lopeta. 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 Minä varmasti. Hyvä. Kiitos Joppe, 200 bittiä. Jopelle iso kiitos. Noin, hyvä. Täällä perää irti. Oi, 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 kun meinas lähtee. Meinas lähtee. Juotaja oppi, no kyllä, pakko oppii. Me voi hävitä omaa haastetta. Ja mä voi hitto hävitä omaa haastetta. Tästä saa aikalla leikata. Tästäkin saa vielä leikata kivasti. Tästä vasta saakin leikata. Nyt on kyllä hitto vauhtia. Lähtee puskuri kohti irti. Lähtee puskuri kohti irti. Nyt on kyllä oikeesti ihan hito hyvä pöhinä päällä. Kannattaa pelaa Freckfestiä. Kannattaa pelaa Freckfestiä. Nyt tulee vielä yksi kohta. Tämä mutka. Hyvä. Auto toimii. Kaikki hyvin. Ikinä mennyt näin hyvin. Nyt tulee hyvä aika. Nyt täytyy tulla hyvä aika. Mä en tiedä, miten tää mennä nyt näin hintoihin. Ja sitten mä oon tiellä. Ei! Ja siellä on pitsi puita. Ei! Ei! Miten meni niin hyvin tähän? Mä olin ihan vitsi hyvä aika tulossa. Sitten tommoses hiton pastillimutkassa vielä. Tommoses hiton kakkamutkassa vielä menee kaikki piruissa. Älä viitti, oltsy! 125 pitkään, iso kiitos! Uus betsi. Arvasin. Ei hetki arvata. Uus betsi siitä niin. Jep. Mä oon enemmän näköjään sorateiden miehiä. Ui vitsi, juotaanko samaa näköjään startu? Ui vitsi. Mä menin kyllä ihan taas pohjassa. Voi vitsi, hei hetki ei arvata mitään. Mut mitä, liikaa pitoa niin oli. Niin no ei osaa ajaa tommosista, kun on liikaa pitoa. Minä saan tuu vitsiä vähän eteenpäin tämä, koska voi heti monka. Mä kerron mä jotain puskaa. Mä en heti tossa mä joudun mä. Joo, saan kuttoon. Yllä. Näin se vaan menee. Eiköhän voida nyt jo lähteä. Mä nyt heti ajaa pikalle. Niin tähän vaan. Onkohan mitään hyvää sahtimoria. Lähetään matkaan. Liikaa tuli. Joo, liikaa tuli hyvän olla tullut. Nyt ei varmasti mene. Perään vähän luistamaan. Jep, tiiä, nyt mentiin päin puuta ihan täysillä. Jahan tässä pelissä ihan uskomattoman näitä grafiikassa. Se on aika sekainen yhdistelmä tähän Summercar teemaan. No niin, Niinpä juuri, kunhan tässä jonkin vaiheen saapii tähän laitettua. Uksista. Siinä meinassa mutta tota. Takavettana ja tällainen, jota on hieno viere kyllä pyrkissä. Hieno viere pyrkissä. Tähän uskalla ajaa aika lujaa. Nyt on muuten oikeesti taas hyvä aika tulossa, jos tää on. Mitä? Ei siellä oikeesti mitään junaa tule, vaikka kuuluu. Vittu siellä mitään junaa mene. No niin. Ei kun se striimissä meni junaa. Mä mietin mitä hittoa, Edwin! Mä mitä hittoa, mitä toi juna-ääni kuuluu tuolta noin? Mut se onkin, ei. Jätä aika spoileri irti.
päivä kyllä. Se oli käynnissä. Kuu vai nauraa. Niin automaattinen voi rakentaa auto, ei importa vähän. Se pitäisikö jossain kohtaa itellä laittaa. Utsy! Ai että Smiboille tilausta. Se meni tosi hyvä osoite Smiboille. Katsotaan siellä maailmaa hetken aikaa tätä kuljettajan sille. Oi vitsi. Oi vitsi. Paremmin olisi voinut mennä. Ja vaan menemään. Täällä minä olen aika paljon. Tämä on siinä. Oho, mulla ei ole kuulostakin. Mulla on itselläni. Tää näette sellainen, mitä laittaa. Ja lopetaan. Nyt kynnetään kyllä heti alussa. Ja junartaskippiä voi tehdä oikein, kun sun pitää jostain pisteellä. Sä voit ihan itse valita, lähdet sä asfaltitielle vai lähdet sä rallipuolella. Asfalttia pitkin saa aika turvallisen nyt 4.30 yhdessä. Se on hitaampi, aika tosi paljon hitaampi, vaikka kuinka kovaa koetan painaa. Sä et ihan itse päättää, että vasemman vai oikean kautta. Vitsi! Ei mitään vielä, vaan pitää vaan riskillä mennä. Ei vitsi, tää menee ihan mihin sattuu. Tää alusta kärsi jostain syystä. Alusta kärsi jostain syystä. Lopeta. Ja siitä vielä niin rengas puhkesi. Tää alusta on kierrampi kuin mulla ikinä ollut. Joo, ei tätä kannattaisi yrittää ajaa tällä. Se on ihan saakeli noin rengas, miten se on tullut. Ja takarengas puhkesi vielä kaikelle. Järven voi. Ei kyllä pää. Mä voin testata. Mä menen ajan järveen nopeella. Tämä ei ole vielä virallinen suoritus. Ajan järveen suoraan. Oho. Testaan järveen ajan. Mä koitan parhaani. Mä vaan tapahtu jotain hullua. On kai tossa laituria. Testataan miten käy. Hetken aikaa mentiin. Nätistin jopa. Nätisti otettiin sit vähän ihmeen. Oika hyvin mallinnetta oikein. Tosi hyvin mallinnetta. Nyt mennään. Mennään vitsi. Niin vois koittaa hevon kummin, et se menisi. Se maastu jotenkin. Se vois kelluu itse. Mutta se oli selvästi mallinnettu jotain tollaista niinku vesi. Menee. Okei, se menee siis vedessä. Okei, onko se mönkiä just? Mökkiä, jolloin mä käyn kattoo sen riekan, niin sit mä menin piirroimilla pyöriskeen kameran kanssa. Mä menin ekan kattoo sen mönkiin. Nyt on taas hyvä aika tulossa. Nyt vähän pitää hidastaa tähän, kun vetää poppia kakaksi. No nyt meni hyvin. Rengasko säilyy ehjänä? Nyt kuulkaa siniset sitten. Nyt siniset sitten. Ei oo nostettu vielä kertaa. Ei oo nostettu joko montakin kertaa. No. Liikaa hiljentäviä. Katsomalla meni paremmin. Etuvennassa voi olla eri elämys. Meillä on tosiaan ralliin ihan eri auto tässä. Pohjassa voin sanoa aika paljon. No vähän ostellaan kyllä näihin kohtiin, kun näistä lähtee niin helposti pyörimään. Ja tässäkin tää junarata on sellainen, että tää helposti pyörimään, se on rengas. Etenkin jos siihen ajaa tällä lailla. Toi korisari ottaa koko ajan kiinni kohtiin. Eikä nää. Okei, tossa niin näkeekin, mutta ei. Nyt saa panna kaasua. Seuraava kerran nostetaan tosi pitkän matkan päästä. Vetoja. Tähän saa leikata puolet.
tähän saa leikata vähän. Vähän ei niin huolettu, mutta se on vähän se. Tästä vasta saa. Hyvä. Noin. Tuossa taas vauhti kohdalla ja tähän. Meni aika nätisti, kun ei tässä ole. Noniin. Eli 3 minuutin kohdalla, jos ollaan about kerrallaan pois tätä, niin joo, kyllä, mutta onhan se summerkaarikin tosi kapeasti, ja sitä mahu serkkua niinku kuitenkaan. Summerkaarissa, kun joo, checkpointit kun tietysti taas sillä, että se pakottaa vähän ajamaan joku. Saakeli! Hyvä aika silti tulossa. Hyvä aika silti tulossa. Ei oo mitään hätää vielä. Tai kierroa, mutta ei haittaa. Vähän roikku joo, ei roikku enää. Toi korisarja on ottanut osumaan. Vitsi. Voitte meillä on breakfastissa, jep. Sitten. Tullaan kylällä. Lisää vaan pöhkää. Nyt oli tyylikäs. 4 minuutin kohdalla. 4:15. Mitä hittoa? Ei me kyllä. Kyllä se vaan söi liikaa aikaa, hitta. Ei me ehditä. Mä yritän syöksyä tosta vettä läpi checkpointille. Ei me päästä checkpointille siitä, hitta. Ei ehtinyt kääntää, että se enää koululle pitäisi päästä. Oho! LKPH on hullua. 4:08 jo ajettu siellä, niin... Kyllähän me tämän otetaan. Kyllä me tämän. Vähän otettiin lopussa osumaan, mutta ei se haittaa. Ei se ollut 4:15. Voi tulla tuolla. Mä sen vielä hotlap. Kunnon hotlap. Sitten tämmöset toi. Vitsi, kun vois vertailla. Onlineissa tai jotain. Mikä hita on? Mahotonta. Viivon mahotonta. Mm. Rikkoukset jotakin tosiaan hyppää. Niin. Nyt mennään. Mut joo, sitten kun on pihalla ajanut, niin on tullut hyvä, hita hyvä aika. Ei todella kova aika älä tuossa pihalla. Ajat saada välillä vaikka olet ratilla. Hyvä tehdä se, kun olet välillä. Meillä on BeamNG, että mulla löytyy joku BeamNG-mori. Mutta me jossain kohta tätä takaa jo täällä esillä, niin tulee haastaa. Eihän voi katsoa varmaan aikaa, mitä se ajattelee. Voi kokea niinku vierekkäin vertailla tätä vähän miten. Joo, sekin on aika hyvä tätä automaattisen rekordaan. Paras, jos kaikille laittaa sen, niin sitten ei tarvitsisi mitään videoa tallennella, vaan voisi katsoa ne läpi. Niin olisi, jep, niin olisi yleensä. Eipä soijota, vähän voi aina oikoa. Tästähän voi periaatteessa mennä tuota pellon läpi, mutta en tiedä kannattaa. Jep, tää on mahdottomahan. Mä en tiedä mun yhtään.
Mä oon vaan ihan joku vakio. Ja mä oon meitä säätänyt joskus, mutta mä ei ole badillä pelaa nyt, kun katsottiin on rikki. Vielä, oho, ei mitään, ei mitään. Kaasua vaan. Ei tahdo enää oikein kulkee hitta. Ei tahdo enää, jos se miettelee ihan ojaa muihin suuntia vielä ympäri, voi vitsi. Ei oikein tahtanut enää kulkee. Se oli kyllä upea kaata. Täytyy sanoa, hitsi tässä paikassa. Tässä jotakin öljy valuu koneesta. Pyörii kartanarikille. Silli kartanari. Hyvä, semmonen taivaan tänne määrin. Varmasti saattaa vaivaan ja murheen. Sitten nyt taas reissu. Se on ankeen värinen auto. Mä työn laittaa tää joku väärin. Saa, aika varmasti saa jotenkin toimimaan. Se, että on se nyt aina niin hauskaa ajan ratilla, mutta ei välttämättä kaikki ominaisuudet. Yksitoista
pullista läpi tällä näin. Sitten vaan viimeisiä mutkia. Potentiaalia ei ehkä ole ehkä, tai oli tai ei nyt lisää 80 minuuttia. Kuinka tekis parha? Liian kauan aikana meni. Ja oli jaha. Ei me oltaisi ehditty enää sinne. Maalit pitäisi olla ihan just. Ja jumissa ollaan täällä näin. Ei me oltaisi ehditty sinne. Hei, Jano, Seppo Kaali. Ei haluta Seppo Kaalia. Vitsi, meilläkin oli Seppo Kaalin paikka. Meilläkin oli Seppo Kaalin paikka. Käydään vähän katsoa skauttia sillä lailla, kun vetsi menee, jos me päästään tämän ylös. Vähän jäi takkeen. Vähän toi jäädytkin varmaan teosumaan sitten sen aikaa. Joo, ohjaamme vaan. Siinä on kautta. Teipa puuttuu. Se takaa pyörä takana. Se on pelikone sisällä. Ei! Onko vähän remontis vielä toi baari? Ei oo todellakaan aika vaikka samaa. Tässä on niinku Loren asia, että ajetaan kotoa tänne. Tuonne isäpaikalle ja seuraavaksi toisi. Nyt näytetään mitenkä käy pahimmillaan, kun ajaa liian lujaa kylärinkkiä, voi käydä tällä lailla. No! Noin voi käydä, älkää liian lujaa. Vitsi, ekan tyyppi, joo. Jos porukka kiinnostuu ja löytyy osallistujia paljon, niin otetaan lisää näitä ralleja. Eli mopeissa ja kaikkea. Ja sit lähdetään taas. Sano, kun mä nostan ne kahdella. Okei, mä oon pakko. Sitten mennään pöpelittyyn jo. Ainakin tällä asenteella. Niin, anna mennä ehdottomasti. Se saa sanoa, onko se mahdollista laittaa sen rekordin automaattisesti päälle joka kerta. Sillä jotenkin, että se ottaisi sen aina kaikilta, koska olisi niin hieno tehdä niin semmoinen kooste vaikka parhaista ajoista tai jotain itse. Voisi vertailla vähän miten ne meni ja sillä lailla. Tosi ihan hito hienoa. Mutta pitää varmaan manuaalisesti laittaa päälle. Ja... Aha, siinä kohtaa lähti ylimääräinen paino pois. Ei ole kauhean hyvin se takapuskuri kyllä kiinnoin sanoa. Vauhtiin, mutta sitä myöhäisellä rallittelua. Jep, takapuskuri on